No niin, hei ja tervetuloa tämä massiivinen yleisö tähän. Jeff Minter söi kaikkien ihmisten energiat. Ja nyt mutanttikamelit kipittävät siellä iloisina jossain muualla, mutta ehkäpä me kuitenkin pystymme tässä vetämään upean shown aiheesta Demoskene ja Unesco. Kyllä, varmasti. Eiköhän tää onnistu. No. Mistäs me sovittiinkaan, että me aloitetaan? Ja se perusteluista, että mikä tämä on? Joo, aloitetaanko esittelyistä? Eli Ole hyvä. Joo, mä oon Heikki Jungman. Hei. Eli toimin tutkijana Suomen pelimuseossa, joka on niin sanottu National Contact Point tässä projektissa. Moikka, mä oon Satu Haapakoski, tai mut tunnetaan myös nimellä Myy. Elikkä se, miten mä oon tullut mukaan tähän, on se, että mä oon ollut tosi pitkään Skenes-messissä ja mun elämä pyörii aika paljolti sen ympärillä. Ja sitten mulla on myös museotaustaa, eli mä oon myös rautainen museoammattilainen, niin tällaisella kompolla niin pakkohan tähän projektiolle lähteä messiin. Hei, ja Jukka Kauppinen tunnetaan myös Grendelinä Demoskenessä, mukana hyvin monessa asiassa, ja tähän päädyin sille ovelasti sellaisen FGAB-nimisen organisaation kautta. Totesin, että hetkinen, te teette siis mitä, te haluatte tehdä siis mitä Demoskenelle, että hetkinen, minä nyt voisin olla tässä mukana. Ja katsotaan nyt saadaanko homma vietyä miten hienosti maaliin. Sinä olet varmaan paras henkilö nyt kertomaan tälleen oikein akateemikkona, että mikä tämä tavoite on, mitä me pyritään tekemään? No, pyrimme saamaan Demoskenen Unescon aineettoman kulttuuriperinnön listalle. Ja se on tietenkin monivuotinen prosessi. Siinä on tarkoitus siis tehdä kansainvälinen hakemus. Ei ole kyse ainoastaan Suomen Demoskenestä, vaan toivottavasti siihen tulee mukaan mahdollisimman monta maata. Tämä ensimmäinen maa, josta tämä aloite lähtenyt, niin on Saksa. Ja on siis kyse vuosikausia kestävästä prosessista, mutta ennen sitä täällä Suomessa on tarkoitus saada Demoskene niin Suomen kansalliselle listalle, aineettoman kulttuuriperinnön kansalliselle listalle, eli jokaisen maan, joka tulee mukaan tähän kansainväliseen hakemukseen, niin jokaisen maan pitää ensin saada se omalle kansalliselle listalle. Ja Suomessa tämä tarkoittaa sitä, että meidän pitää osallistua tai tehdä se hakemus nyt syksyllä. Eli käytännössä marraskuussa. Ja se kannattaa tehdä nyt sen takia, koska se viimeinen hakemus rundi oli vuonna 2017. Eli jos ei sitä saada tänä vuonna tehtyä, niin sitten varmasti menee 2-3 vuotta ennen kuin tulee uusi mahdollisuus hakea tähän Suomen kansalliselle listalle. Mutta meillä on ihan hyvin lähtenyt käyntiin tämä ja usko on kova, että varmasti ehdimme ajoissa. Ja tämä Suomen kansallisen aineettoman kulttuuriperimän listahan on siitä jännittää siellä. Tämä viimeisin hakemus oli saunominen. Ja mitä kaikkea muuta siellä nyt oli kanssa? Jotain pillipiiparointia ja kansantanhuja. Tango muun muassa. Joo, ja laihialainen nuukuus on myös siellä, näin niin kuin esimerkinomaisesti. Joten nyt kun ajatellaan, niin Demoskenehän on nimenomaan kulttuuria. Se, ihan kunnon monipuolista kulttuuria, joka tuolla taustalla nyt mökää hirvittävän kovaa, mutta jolla on todella paljon annettavaa maailmalle. On siis todellakin. Mä oon itse pitkään miettinyt, että on semmoinen kulttuuri ja siis oikeastaan enemmänkin ilmiö, mitä pitäisi oikeasti dokumentoida paremmin ja ehkä jopa tutkia. Ja tää on tietyllä tavalla aika ainutlaatuinen alakulttuuri. Ja
myös todella järjestäytynyt ja meillä on tosi mielenkiintoisia juttuja ja mä uskon, että meillä on oikeasti hyvät chanssit päästä sinne listalle ja mun mielestä me niinku tarvitaan tämä status. Kyllä, ja tuossa aikaisemmin mainittiin näitä muita siellä listalla olevia asioita, niin mitenkään niitä vähättelemättä, mutta esimerkinomaisesti mainitsin vain esimerkiksi sen laihialaisen nuukuuden, että jos verrataan niitä resursseja, mitkä Demoskenellä on olemassa tehdä tämmöinen hakemusprojekti verrattuna vaikkapa siihen resurssiin, mitä laihialaisella nuukuudella oli, joka oli käytännössä yhden suomalaisen kaupungin tai pitäjän museo, joka sen teki, niin tämä pitäisi olla meille hyvin mahdollista näin niin kuin resurssien puolesta. Ehdottomasti, että meillähän löytyy ihan mielettömät määrät resursseja ja osaavia ihmisiä ja ihmisiä myös, jotka tekee tosi paljon. Et kyllä uskon, että niinku tosiaan resursseja löytyy. Kyllä. Ja Demoskene itsessään, että kun me ajatellaan mitä kaikkea tähän liittyy, niin okei, tämä on sitä, että toiset tekee koodia ja tekee tommosia introja tai demoja, mitä tuolla sivussa pyörii. Ne on niitä produja, mitä tulee. Toiset tekee musiikkia, grafiikkaa, 3D:tä, mitäkin. Tekevät tällaista digitaalisia assetteja, digitaalista taidetta eri muodoissaan, tavan huvittelevat. Mutta kun ne on ihmisiä, jotka sitä tekee, ja ihmiset tekevät myös paljon muutakin sitten, ja on tämä tapaamiskulttuuri, partykulttuuri, gruppien miitit, viestintäkulttuuri, se miten ollaan tuolla luonnossa toistemme kanssa partyilla, miten viestitään, kaikki se on kuitenkin demoskeneä. Joo, ehdottomasti, että me ei voida supistaa demoskeneja pelkästään niihin tuotoksiin, vaan ennen kaikkea tämä on tosiaan kulttuuri, jossa on paljon omia totuttuja tapoja ja sellaisia sanomattomia sääntöjä ja myös semmoisia pieniä sisäisiä ilmiöitä. Ja se kaikki on se, mitä me pyritään just saamaan sinne UNESCO-listalle, ei vaan niitä demoja. Et se on vaan osa tätä hommaa, mutta onhan täällä niinku paljon laajempi ilmiö. Niin, minkä takia siis puhumme aineettomasta kulttuuriperinnöstä ensinnäkin, miksei haeta normaalille Unescon listalle, että itse olen sitä mieltä, että jos miettii demoja taideteoksena, niin ne eivät mitenkään oleellisesti, tämä on siis vain minun oma mielipide ja olet joku muu varmasti eri mieltä, mutta että ne ei oleellisesti eroa muusta taiteesta, niin kuin vaikka maalauksista tai rakennustaiteesta. Totta, että ne vaatii sen hardwaren siihen, että ne saa näkymään, mutta sen jälkeen kun on toimiva laitteisto, jolla niitä pystyy pyörittämään, niin ne ovat mielestäni aika samanhenkisiä kuin vaikkapa maalaus. Ja usein kuulee sen argumentin, että digitaalista ei sillä tavalla ole olemassa, koska siitä otetaan paljon kopioita. Mutta ihan samalla tavalla vaikka vanhat rakennukset, niin ne on rakennettu monta kertaa uudestaan, mutta niitä pidetään silti aitoina rakennuksina. Niin se, minkä takia juuri aineettoman kulttuuriperinnön listalle, niin oli nämä, mitä juuri mainitsitte tässä, että se on ihmisten tekeminen yhdistettynä niihin taideteoksiin. Että se, miten ihmiset kommunikoi, miten ne organisoi itsensä, minkälaisia uusia juttuja ne keksii, miten ne koko ajan uusintaa sitä kulttuuria. Ja se, mitä mainitsit tästä, että eihän ne voi olla taidetta, josta voidaan monistaa, mutta hetkinen, siis taideteoksistakinhan tehdään printtejä, myydään museoissa ja muista, ostat tästä 50 eurolla kopio tästä hienosta taulusta kotisi seinälle, ja onko se nyt taidetta vai ei, jos sinä ostat sen printin? No voidaan me puhua vaikka taidegrafiikasta, joka on sitä, että niitä tehdään tietty määrä painoksia, että eihän niin kuin, mutta kyllä toi on hyvä pointti, että tietyllä tavalla voidaanko demoista puhua
pelkästään niin kuin aineettomana, mutta just sen takia tämä onkin tärkeää niin kuin ymmärtää se, että tässä on tämä kulttuuri niin kuin ympärillä. Tuli myös se mieleen, että tai sellainen kulma tähän, että hetkinen, kun ihmiset tekee demoja mitä kummallisimmille alustoille, old school kompoon tekevät ties mille ihme härpäkkeille, ja joskus aina tulee demo, joka on tehty jollekin vekottimelle, joka ei ole tietokone tai jolle kukaan ei ole koskaan osannut tai ajatellut tehdä demoa, että se on myös sitten tavallaan myös hakkerointikulttuuri liittyy tähän, että tehdään juttuja kummallisille laitteille. Kyllä, näitähän on, että niin kuin viimeisen vuoden sisään on muun muassa nähnyt jääkaappidemon ja Tesla-demon. Että Joo, ja tämä kertoo niin kuin digitaalisesta kulttuurista laajemminkin, ja tässä projektissahan toivotaan sitä, että tämä avaa ovia muullekin digitaalisen kulttuurin niin kuin laajemmalle ymmärrykselle ja arvostukselle yhteiskunnassa. Moni asia, mitä demoskenessä tapahtuu ensin tai samanaikaisesti, tapahtuu myös muissa digitaalisissa kulttuureissa internetissä. Joo, toi oli just hyvä, kun sä mainitsit ton digitaalisen kulttuurin. Ja niin kuin meidän maailmahan on muuttunut tässä viime vuosina aika hurjasti, ja tuntuu, että tämä digitaalinen kulttuuri on tullut tosi nopeasti, mutta se on nykyään ihan todella iso osa meidän kaikkien elämää. Eipä sitä voi oikein niin kuin ottaa irti tästä. Ja se on jännä, että miten vähän sellaisia sen digitaalisen kulttuurin ilmiöitä on vielä otettu. Niin kuin pikkuhiljaa aletaan tutkia ja säilyttää ja miettiä näitä juttuja, mutta aika vähän. Ehkä se on just tämä, että kun on ollut tämä nopea muutos ja murros, niin ei ole ehkä ihan siinä samassa tahdissa sitten lähdetty esim. Museomaailmassa niin näitä ilmiöitä tallentaa. Kyllä juu, kyllähän viime vuosina on paljon tapahtunut, mutta tosi paljon on vielä tapahtumatta. Ja esimerkiksi jos mietitään suomalaista pelinkehitystä, niin kyllähän Suomessa on varmaan jokainen mummo tietää, että Suomessa tehdään pelejä ja on pelin kehitystä, joka on tärkeää Suomelle, mutta eivät monet pelaajat edes tiedä, että kuinka tärkeä demoskene on ollut sille pelin kehityksen ja pelikulttuurin kehitykselle. Tässä äskeisessä tuli mieleen kaksi sivujuonnetta, josta toisen nyt onnistuin tähän väliin unohtamaan, mutta toinen on sitten se, että nyt minä muistin sen toisenkin. Eli tässä Unescon hakemuksessa, kun sinne haetaan Unescoon ja suomalaisen kansan aineettoman kansanperimän listalle, niin kulttuuriinhan pitää olla elävää ja muuttuvaa, ja demoskenehän on elävää ja muuttuvaa. Ja mainitsin tästä, että reagoi välillä tilanteeseen, aiheeseen, tulee teemoja, aina joskus tulee ajankohtaisia demoja ikään kuin, kommentoidaan jotain sen hetkistä tilannetta ja muuta. Sehän on tätä elävää kulttuuria. Demot muuttuu ja niissä näkyy yhteisö. Ja demoskenehän on muuttunut ajan mittaan tosi paljon, että me ollaan oltu semmoinen niin kuin muuttuva kulttuuri ja varmasti tullaan muuttumaan paljon vielä tulevaisuudessa, että mä ei tiedetä, että mihin me mennään. Et tietyllä tavalla se olisi niin kuin hyvä, että tässä vaiheessa ruvettaisiin myös tekemään aktiivisesti sitä dokumentointia, jotta me saadaan tallennettua tämä tämänhetkinen tila. Ja meillä on myös paljon sellaisia ihmisiä, joilla on ihan hirveästi tietämystä, varsinkin niistä alkuajoista, mutta sielläkin alkaa olemaan, ihmiset on vähän vanhempia, osaa jopa karannut skenestä, vähän tekee muita juttuja ja näin, niin sitten, että tavallaan niin saataisiin sit vielä niitäkin asioita talteen niiltä ihmisiltä, kun ne on vielä jonkin verran tuoreissa muistissa. Kyllä joo, ja se on yksi syy, minkä takia Pelimuseo on lähtenyt tähän mukaan, eli tietyllä tavalla Pelimuseolla on vähän oma lehmä ojassa, mutta se lehmä on tavallaan meidän kaikkien yhteinen lehmä, eli tämä mahdollistaa tämmöisen nykydokumentoinnin myös demoskenestä,
sekä niin kuin tässä hakemusvaiheessa varmasti tullaan tekemään sitä, mutta sitten, että jos päästään joskus sinne korkeuksiin mahtavalle listalle, niin se mahdollistaa varmasti niin kuin rahoitusta tällaiseen ilmiöiden tallennukseen ja historioiden kirjoittamiseen. Plus tietenkin sitten ihan niin kuin se statushan tarkoittaa sitä, että käytännössä valtiovallan täytyy sitoutua siihen, että niin kuin tätä suojellaan, tätä kulttuuria. Mutta mä itse niin kuin olen koulutukseltani historian tutkija ja mä oon niin kuin sitä mieltä, että yksi ihan hyvä syy tehdä tätä nyt on se, että hieman ärsyttää sekoittaa ajatuksia, mutta ei se mitään, se kuuluu asiaan. Hyvä syy tehdä tätä nyt on se, että demoskene ei varmasti tule niinku häviämään ihmisten muistista mihinkään. Se on niin tärkeä ilmiö ja siitä on jo sen verran kirjoitettu ja tutkittu, että varmasti se tulee jäämään niinku jälkipolville. Mutta jälkipolvet tulee tekemään siitä sitten, kun me kaikki olemme manan mailla, niin tulee tekemään siitä omat tulkintansa. Ja mitä enemmän niin kuin demoskene nyt tällä hetkellä itse sanoo omaa mielipidettään siitä, mitä tapahtuu, niin sitä reilumpia ne tulevaisuuden tulkinnat tulee olemaan niin kuin tälle, jos voi sanoa, alkuajan niin kuin demoskenelle. Tai varhaisdemoskenelle, jos ajatellaan oikein pitkällä tähtäimellä. Ja tässä päästään nimenomaan hyvin siihen yhteen ydinasiaan, että miksi? Minkä takia tätä kampanjaa kannattaa yrittää tehdä, koska demoskene sinänsä elää, voi hyvin, tuottaa hyvin paljon, valtaosa teoksista, tuotoksista tallentuu, on tutkittavissa, katsottavissa myöhemminkin eri muodoissaan, mutta niiden taustat, eihän niiden taustoista sitten tiedetä. Tulee demo, jota katsotaan YouTubesta, mutta ei tiedetä, että jos on vaikka joku hieno demo, onko oikein Assembly-voittajademo, niin mikä on sen historia, miten se on syntynyt, miksi se on syntynyt, millä tavalla eri ryhmät ovat syntyneet, muodostuneet, mitenkä jotenkin hyvin näkyvien, vaikuttavien ryhmien demot, joilla on tietty oma tyylinsä, miten se tyyli on muodostunut. Tätä ei tutki kukaan. On ehkä jostain yksittäisistä demoista kirjoitettu joku yksittäinen historiikki, mutta ei ole tällaisia pitkäjänteisiä ryhmähistoriikkeja, kooderihistoriikkeja. Ja tämä tieto on sitä, mikä katoaa koko ajan, jos sitä ei tallenneta. Joo, ja tässä on just se riski, että se konteksti katoaa, eli ne demot on aika hyvin tallessa ja saatavilla, mutta ne ei välttämättä yksinään kerro vielä ihan kauheasti, että se on... No sehän on vähän sama, että mikä tahansa museoesine. Jos sulla on joku puinen pytty, niin se on vain puinen pytty niin kauan, kunnes sille on jonkinlainen konteksti. Missä se on ollut, mihin sitä on käytetty, kuka sen on ehkä omistanut. Et tavallaan ne kontekstitiedot on kuitenkin, ne on museomaailmassa todella tärkeitä, koska ne antaa niille esineille ja asioille sen arvon. Juuri näin. Mä voisin sanoa nopeasti tästä aikataulusta, mikä meillä on ja mitä suunnitelmia meillä on tässä tulevalle syksylle. Eli niin kuin mainitsin, ne pelimuseo on tässä niin kuin kansallinen yhteyspiste, eli pelimuseo organisoi tätä Suomen hakemusta. Ja museolla ei olla demoskenen asiantuntijoita sinänsä, ainakaan itse en ole, mutta eli tässä onkin ajatuksena se, että niin kun skene itse joko tekee tai ei tee sitä hakemusta. Eli mä lupaan sen, että museo ei rupea sitä kirjoittamaan, vaan voi auttaa kaikissa mahdollisissa jutuissa, mutta niin kun skene
täytyy itse se tehdä. Ja me ollaan suunniteltu tähän nyt semmoista, eli se hakemus sinne Suomen kansalliselle listalle on tehtävä marraskuussa. Ja sitä ennen on tehtävä tämmöinen wiki-artikkeli tämmöiseen kansallisen kulttuuriperinnön wikiin. Eli siellä on sellaiset valmiit otsikot, johon sitten vastataan ja kirjoitetaan vastaukset. Ja meillä on tarkoitus, että syyskuun loppuun mennessä saadaan ensimmäinen drafti tehtyä siitä wiki-artikkelista, jonka jälkeen se tulee julkiseksi ja kaikille niin kuin kommentoitavaksi. Ja varmaan tehdään siihen jonkunlainen ihan sitten sellainen formi, jolla kerätään sitä palautetta ylös. Ja sitten sen jälkeen niin lokakuussa on Pelimuseolla tämmöinen seminaari, jossa sitten on 2 sessiota tähän liittyen. Ja yhdessä niissä sessioissa yhdessä sitten jumpataan tätä hakemusta palautteen perusteella. Ja sitten sen jälkeen viimeistellään se hakemus. Ja nyt meillä on myös tähän liittyen semmoinen kysely jo julkaistu, jossa siis kerätään teidän palautetta, tai ei palautetta, vaan ajatuksia. Se palauteformi tulee myöhemmin sitten, kun ollaan se ensimmäinen versio sitä hakemuksesta kirjoitettu. Mutta että nyt haluaisimme niin kuin teiltä skeneilijät niin ajatuksia siihen, että mikä on teidän mielestä demoskene, koska näkemyksiä on varmasti yhtä monta kuin on skeneilijöitäkin. Joo, tosiaan siis demoskene on siitä hauska porukka myös, että siellä on ihmisiä, joilla on tosi vahvoja mielipiteitä ja ne mielipiteet välillä myös eroaa hyvin voimakkaasti, että me jää niin kuin innolla odottamaan tätä palautetta ja sitä, että miten me saadaan niin kuin vedettyä sieltä se punainen lanka. Alakulttuuri, jossa on paljon alakulttuureja, joissa on paljon erilaisia mielipiteitä, jotkut ristiin meneviä, mutta kuitenkin loppupyrkimys on se, että meillä olisi hyviä demoja ja hauskaa keskenämme ja synnytetään teoksia ja tapahtumia ja fiiliksiä, jotka jää mieleen. Kyllä, ja siis tuolla taustalla vilkkuu tämä linkki siihen kyselylomakkeeseen. Voitte käydä sieltä vastailemassa. Siinä on kokonaista 2 kysymystä, siis avointa kysymystä. Ja myöskin tuolla Demolongessa on ymmärtääkseni myöskin tämä kysely saatavilla. Joo, se tuosta meidän infonäytöllä aina välillä pyörähtää toi linkki. Ja siis tosiaan me ei haluta pelkästään skenereiltä sitä palautetta, vaan me tarvitaan sitä myös muilta sidosryhmiltä. Eli jos teillä on minkäänlaista näkemystä skenestä, niin me halutaan tietää se. Joo. Mainitsit tuossa äsken tuon näkemyksien moninaisuuden. Se tulee varmasti olemaan yksi suhteellisen iso haaste tässä hakemuksen tekemisessä, että miten niinkin laaja asia ja ilmiö kuin demoskene niin saadaan tiivistettyä suhteellisen pieneen tilaan. Nimittäin niissä hakemuksissa ne ovat hyvin virallisia, niin merkkimäärät ovat myös hyvin rajattuja. Eli tässä on semmoinen tietty riski, joka varmasti joidenkin yksilöiden kohdalla tulee realisoitumaan, että tämä virallinen hakemus ei sitten olekaan sen mukainen, mitä itse ajattelee, että demoskene on. Mutta toisaalta mitä demoskene on muuta kuin hyvin moninaista erilaista toimintaa. Ja siitä voidaan miettiä lisää näitä syitä, että miksi tätä hakemusta kannattaa tehdä ja miksi kannattaa vaivautua tämmöiseen UNESCO-hommaan. No siinä on myös sitten se hyvä puoli, että hei, silloin demoskenellä sinänsä on tämmöinen hyväksyvä leima, josta on hyötyä.
uskoakseni ei haittaa, koska se ei nyt kuitenkaan muuta ihmisiä, muuta partoja, muuta demontekoa millään tavalla, mutta se mahdollisesti edesauttaa, koska voi esittää sitten, kun järjestää jotain uusia tapahtumia tai hankitaan Assemblylle sponsoreita ja muita, niin voi näyttää siitä, että hei, tämä on muuten tämmöinen Unescon suojelema hyväksymä juttu, voisitteko antaa 100 000 euroa uuteen screeniin? Tai sitten järkätään Kansallismuseossa demopartit. Kuulostaa Tämä. Koska demoskenehän on todistetusti taidetta, koska 2000 joskus oli Kiasmassa Demoskene-katastrofi. Tällä URLilla löytyy edelleenkin sen näyttelyn verkkosivut. Demot Kiasmassa todettiin, että demot ovat taidetta ja joku kiasmalaisista totesi, että myös koodi voi olla taidetta. Joo, mulla oli vähän se käsitys, että siinä kävi niin, että siellä ei ollut niinkään skenereitä ja näitä niin kuin oikeasti hyviä skenereitä tekemässä niitä, vaan että ne oli niin kuin enemmänkin otettu, että taiteilijoita, jotka sitten vähän yritti niin kuin tehdä jotain tällaista, niin se ei sitten taas ihan ehkä ole se, mitä niin kuin demoskene on. Ja sitten valitettavasti se tarkoittaa myös hyvin suurella todennäköisyydellä sitä, että ne tuotoksetkaan ei ehkä ole niin hienoja kuin mitä niin kuin meidän taitavat tyypit osaisi tehdä. Mutta hei, oli siellä yksi meidänkin demo, joten loistava näyttely oli. Se vaan kertoo, Jukka, siitä, että sä olet myös taiteilija. Totta. Mutta joo. Scrollitekstini ovat silkkaa runoutta. Näin, kyllä. Mutta tästä pääsemme aasinsiltana siihen, että projektissahan pyrimme siis siihen, että se ei ole mikään niin kuin ylhäältä norsun luutorneista johdettu prosessi, vaan että mahdollisimman avoin ja osallistava, niin kuin tuossa aikaisemmin sanoin, niin kukaan niin sanotuista olemissa olevista instituutioista ei tule tekemään sitä hakemusta, vaan niiltä kyllä saa apua, mutta skenen täytyy se itse tehdä, mutta emme myöskään niin kuin toivottavasti tule niin kuin kävelemään kenenkään yli tai määräilemään, että miten tämä pitäisi tehdä, vaan skene saa sen itse päättää ja sitten se tulos on sen mukainen, mitä skene päättää. Toki voimme antaa hyviä ehdotuksia, miten se ehkä kannattaisi tehdä sen mukaan, että mitä olemme oppinut näistä muista UNESCO-hakemuksista. Joo, ja siis sen takia me tosiaan tarvitaan niitä mielipiteitä ja sitä, että ihmiset kertoo meille omia näkemyksiään skenestä. Se on oikeasti tosi olennaista tämän projektin kannalta. Et jos nyt kukaan teistä, kaikki, käykää vastaamassa tähän. Kertokaa niin kuin teidän näkemys. Me tarvitaan mahdollisimman paljon just näitä mielipiteitä ja eri ihmisiltä, erityyppisiltä skenereiltä ja muilta, jotka niin kuin skeneen liittyy nyt jollain tavalla. Se auttaa meitä sen hakemuksen tekemisessä ja se on se, millä tavalla me saadaan se kokonaiskuva siitä. Kyllä, ja sen lisäksi, että kaipaamme teidän mielipiteitänne myös, niin ilomielin saa myös muuten tarjota osaamistaan projektin käyttöön. Eli tämä on vasta suhteellisen alkuvaiheessa ja vielä osittain järjestäydytään ja mietitään, että minkälainen organisaatio tähän tulee vai tuleeko minkälaista ja kuka tekee mitä. Mutta että jos haluaa osallistua vaikka sitten osallistumalla kirjoittamalla hakemusta tai tekemällä grafiikkaa tai nettisivuja tai demoja tai PR tai ihan mitä vaan, niin voi ottaa yhteyttä meistä jokaiseen, mutta virallinen tahohan on siis Suomen pelimuseo, ja ne voi laittaa sähköpostia ihan niin löytää perille. Ja tässä tämä eli siis pelimuseo@tampere.fi. Niin.
Ja pitkällä tähtäimellähän tästä tulee hyvin mielenkiintoista, koska Unescon lista, se on maailmanlaajuinen ja me pyritään sinne tällaisena eurooppalaisella hakemuksella, joten projektissa on mukana useita eri maita, joilla on jokaisella sitten oma hakemuksensa. Kun me saadaan hakemukset organisoidusti suurin piirtein yhtä aikaa samana vuonna perille, niin se edesauttaa hakemuksen käsittelyä ja läpipääsyä. Ja sittenhän me päästään siihenkin, että hei, demoskene. Tämähän on tällainen monissa eri maissa oleva kulttuuri, jossa eri maissa on vähän omia tapojaan, pikkusen erilaisia omia hölmöilyjään, omat ihmisensä, jonkin verran omaa sisäänlämpiävyyttä, paljon uloslämpiävyyttä ja samoja demoja sitten kuitenkin katsellaan ja samalla tavalla melskataan partyillä. Et siitä tulee semmoinen mielenkiintoinen monikansallinen hakemus, jossa sitten yritetään fuusioida näitä eri demokulttuureja yhdeksi kokonaisuudeksi. Joo, siitä tulee varmasti tosi mielenkiintoista siitä varsinaisen UNESCO-hakemuksen tekemisestä, että miten kaikkien eri maiden, ketä kaikkia siihen nyt sitten tulee mukaan tällä hetkellä, ymmärtääkseni noin 4-5 maata on osoittanut mielenkiintoa Suomen lisäksi, että miten ne kaikki erilaiset kulttuurit tulee siinä näkyviin. Mutta Unescohan on suuressa viisaudessaan tähänkin varautunut, nimittäin niissä hakemuspapereissa kysytään, että mikä on niin kuin eri maantieteellisten alueiden ominaispiirteet tälle niin kuin yläkulttuurille. Mutta toki siinä pitää kuitenkin määritellä se yläkulttuuri, joka voi olla eri maissa, niin siihen voi olla aika erinäisiä näkökulmia, että mitä se pitää sisällään ja mitä se ei pidä sisällään. Mutta se on kyllä toisaalta taas jännä, että vaikka voi olla eroavaisuuksia, niin meillä on kuitenkin hirveästi sellaisia sanomattomia sääntöjä, jotka tuntuu toistuvan kaikilla partyilla. Kävitsä sitten Norjassa, Saksassa, Puolassa, missä vaan. Et siinä on kuitenkin paljon sellaisia kirjoittamattomia sääntöjä ja konventioita, mitkä kuitenkin toistuu. Kyllä, ja tavallaan se kiikka tässä onkin nyt kaivaa esille ne kirjoittamattomat säännöt ja kirjoittaa ne ylös. Sitten ei ole enää kirjoittamattomia sääntöjä. Niin. Sitä se virallisuus on. Ja kuka haluaa olla se petturi, joka kertoo ne kirjoittamattomat säännöt muille? Niin, ja katsotaan kuinka paljon riitaa siitä tulee ja kuinka paljon erimielisyyttä, että mitkä on niitä sääntöjä ja kuinka tarkkaan niitä pitäisi noudattaa. Kyllä, mutta minulla ei ole niin kuin tältä istumalta eikä varmaan teilläkään näihin valmiita vastauksia, että tämä on elävä prosessi ja on jännittävä nähdä, että mihin se menee ja mitä tapahtuu. Elävä prosessi ja elävä skene. Kyllä, nimenomaan. Skene ei ole kuollut. Vieläkään, tai vielä. Ei kuole. Mutta tuohon klassiseen kommenttiin liittyen voisin esittää sellaisen kysymyksen teille skene-asiantuntijat, että onko teistä niin kuin mahdollista, että skene voi joskus kuolla, koska ymmärtääkseni tässä Unescon aineettoman perinnön listassa niin on se ajatus, niin kuin tärkein ajatus, kenties tärkein ajatus siinä on se niin kuin sen kulttuurin suojaaminen, niin onko teistä, kuulostaako se mahdolliselta, että joskus demoskene niin kuin tarvisi tämmöistä ihan niin kuin akuuttia suojelua? Jotenkin tavallaan musta tuntuu ehkä jopa vähän oudolta ajatus siitä, että joku ulkopuolinen taho tulisi antaa skenelle tekohengitystä siinä vaiheessa, jos se alkaa kuihtua. Et ehkä niin kuin musta tuntuu, että siinä vaiheessa se olisi tärkeämpää vaan niin kuin dokumentoida se ilmiö ja jos se jollain tavalla kuihtuu, niin kuihtuu. Mutta mä en näe, että skene olisi menossa mihinkään. Skene on hyvin elossa ja se on hyvin elävä ja aktiivinen ilmiö. Ja me
vaikka me ollaan ehkä oltu vähän sellaisia sisäänpäin kääntyviä ja ei aina olla oltu se kaikista helpoin alakulttuuri tulla mukaan, niin musta tuntuu, että siinäkin on tapahtunut muutosta viime vuosina. Ja me ollaan saatu vähän uutta verta ja ihmiset alkaa niinku ymmärtää myös sen tärkeyden, että me tarvitaan niitä, myös uusia tyyppejä. Mä en kyllä näe, että skene olisi menossa mihinkään, mutta... Joo, ja sehän onkin mielenkiintoista, että näiden Unescojen artiklathan takaa sen, että jos pääsee tälle kansalliselle listalle, niin Suomen valtio takaa sen, että tätä perinnettä jatketaan tuleville sukupolville. Eli siis rahoitusta tällaiselle toiminnalle olisi todennäköisesti saatavissa siinä tapauksessa. Kooderikoulu. Kyllä. Esimerkiksi. Tai taiteilijakoulu. Mut siis tähän alkuperäiseen kysymykseen, jos skene on kuollakseen, niin sitten se kuolee pois. Sitten vaan surraan, että voi kun ei enää kun tyypit on laiskoja paskoja, eivätkä viitsi enää tehdä yhtään mitään produja millään tavalla. Tai sitten kaikki ovat kirjaimellisesti kuolleet vanhuuttaan tai johonkin muuhun. Kerätään vanhat skenesedät tonne vitriiniin näyttelyyn ja pistetään ne sinne mutisemaan niistä demoista ja... Niin, mutta jos Unescon projekti auttaa järjestämään asioita, auttaa tutkimaan asioita, tallentamaan asioita, hyvä juttu. Se edesauttaa sitten skenen säilymistä ja näkyvyyttä. Ja siis tämä, että kun mä sanoisin, että nämä kilpailut nykyisellään Assemblyssäkin ovat helpottaneet uusien kokeilijoiden tulemista. On nämä tupline kombot, on tämä mikä yhden efektin kombo, mikä oli aikaisemmin Vanskene. Eli siis meillähän on myös demotyöpaja. Ja toi Vanskene oli semmoinen kombo, mikä me luotiin vähän niin kuin ajatuksella, että se on tavallaan matalamman kynnyksen demokombo, missä sitten olisi mahdollista työpajalaisilla sitten saada tuotos, koska jos he lähtee ihan nollasta, niin se on aikamoinen rutistus, sanotaanko, saada tämän muutaman päivän aikana demo, joka niin kuin toimii edes. Kynnystä on siis tietoisesti yritetty, kiitos teidän, kiitos assemblyläisten ja muiden partojärjestäjien. On sitä koitettu laskea, että helpommin uskaltaa tulla porukkaan mukaan ja ehkä se sitten 5 vuoden päästä tulee se voittajademo sieltä johonkin sarjaan tai voittaja 1K-intro, ihan sama, kunhan tulee produ. Ei sillä niin väliä, kunhan tulee produ. Siis mä voin ilokseni kertoa sen, että meillä oli viime vuonna meidän demotyöpajassa yksi henkilö, ja hän teki produn ja innostui, ja on käynyt nyt jopa partyillä tässä niin kuin vuoden aikana, ja hän on täällä nyt tänä vuonna taas ja osallistuu kompoihin, ja on nyt ilmeisesti soljahtanut sisään skeneen, niin todistavasti kyllä me jotain saadaan aikaa. Eli penssiät, eli siis sisäänpäin lämpevät skenetyypit saattavat joskus vielä edelleenkin hyväksyä nuorisoa tai uusia henkilöitä sekaisin, joten ehkä skenellä on siis vielä tulevaisuutta. Juu, ja tämmönen virallinen leima, joka tämä Unescon merkki nyt sitten on, niin sinälläänhän demoskene ei sitä mihinkään tarvi, mutta varmasti osaltaan se myös auttaa uusien henkilöiden niin kuin mukaan tulemista. Se on aika hyvä mainos niin kuin mille tahansa ulkopuoliselle sanoa, että olemme Unescon suojeluksessa, olemme niin tärkeää kulttuuria. Äiti, olen Unescon suojeluksessa. Näinpä. Minulla ei taida olla tuohon nyt mitään jatkokommentoitavaa enää, onko teillä? No musta tuntuu, että me ollaan puhuttu aika tyhjentävästi, mutta pitäisikö meidän tässä vaiheessa kysyä, että olisiko yleisössä jotain? Hei te valtava yleisö siellä, onko teillä kommentteja tai kysymyksiä? Joo, mä voisin kommentoida siihen uhkaan skenen kuolemisesta ja siitä, että tarvitseeko se suojelua ja jos ei se tarvitse, niin onko tässä hommassa mitään järkeä.
lähinnä sitä, että jos mietitään sitä, mistä skene on syntynyt, eli tehdään minimalistisella raudalla, otetaan siitä kaikki irti, mikä voidaan käyttäen niitä teknologioita, jotka sillä hetkellä on käytettävissä, joista sitten rajatapauksena on jääkaapit ja pesukoneet tai sähköautot. Mutta jos mietitään, mitä 20 vuodessa jo on tapahtunut teknologioissa, niin jotkut on jo kuolleet pois ja ne on oikeasti, niitä ei enää kukaan osaa käyttää tai tehdä niille mitään. On enää muutama ihminen olemassa. Ja varmaan siltä puolelta mä näkisin, että nimenomaan tämä poistuva teknologia vuosikymmenien aikana tulee vaatimaan jonkinlaista niin kuin tunnustusta ja dokumentointia ja suojelua. Joo, toi on varmasti ihan totta. Ja et vaikka demoskene niin kuin kokonaisena ilmiönä ei sinänsä kuolisi pois, mutta tietyt osat sitä voi kuolla pois. Ja sä nostit ton teknologia-aspektin, mikä on varmasti niin kuin yksi realistisin mahdollisuus, mutta toinen on tietenkin sitten jotkut tietyt toimintatavat, jotka voi olla niin kuin liitoksissa siihen teknologiaan tai ihan muuten vaan, että ruvetaan toimimaan eri tavalla syystä tai toisesta. Ja siis erilaista rautaa, sitä on jonkun verran kerätty, että meillä on esimerkiksi tekniikan museo, jotka kyllä niin kuin kerää juttuja, mutta se mikä sulle tuli se pointti siitä, että osa kukaan sitä enää käyttää, niin se onkin se niin kuin tosi tärkeä juttu ja se olisi se niin kuin myös mitä pitäisi ehdottomasti dokumentoida. Et se on, ja sitten nykyään alkaa olla myös tiedoston muotoja, mitä sä et meinaa millään saada auki, niin tarvitsisi ihan oikeasti semmoista aktiivista tallentamista sellaisille ohjelmille, millä me pystytään niin kuin vielä myöhemminkin avaamaan sellaisia tiedostoja, jotka ei sitten ehkä niin kuin nykyisillä ohjelmilla enää aukene. Joo, ja sen lisäksi, että saadaan selville, että osaako kukaan enää avata sitä ja miten ne avataan, niin sitten myös se, että miksi ne on niin kuin ensinnäkin tehty, niin sekin on tärkeää, että mikä on ollut niiden henkilöiden motivaatio tehdä juuri sellainen demo ja mikä on sen demon historia ja konteksti. Tässähän on nyt, päästään semmoisille poluille, missä on aina sitä ihan täysin omaan paneeliinsa vielä useammalla ihmisellä, koska menemme suuntaan, mikä on täysin loputon suo. Mutta just tämä on mahtavaa silloin, kun ihmiset tekee demoja joillekin kummalliselle raudalle, mitä ne löytää tori.fistä tai huutonetistä, mikä tämä on, minun on tämä saatava. Tämä on niin kuin ihan pari päivän takaa tosi tarina, että 2 skenetyyppiä huusi kilpaa toisiaan vastaan jotain kummallista opetustietokonetta, joka kumpikin halusi, että en ole koskaan kuullutkaan tällaisesta, mä haluan katsoa, pystynkö mä koodaamaan tälle jotain, ja sitten se oli sellaista, toinen niistä lopulta voitti sen, ja sitten se sai sen koneen, joku hämmentävä opetustietokone. Miten minä saan tänne omaa dataa sisään? No purkamalla BIOSin EEPROM ja polttamalla sinne uutta dataa sisälle niin, että se voi sitten jonkin ääniliittimen kautta syöttää sinne omaa ohjelmadataa, ja sitten se teki sille demon. Ja tämähän on just tällaista hienoa rautahakkerointia. Mistä päästään Suomen pelimuseoon, koska meillähän on siellä pelimuseossa Lord-niminen seikkailupeli, Lord of the Rings -seikkailupeli, jonka eräs demoskene-tyyppi restauroi meille sinne. Nämä nyt liittyy toisiinsa, ja samaten kasettilamerithan ovat vanhoja demoskenettäjiä. Sielläkin pelastetaan vanhaa dataa kummallisilta alustoilta, kummallisilla koneilla, oudolta formaateilta, joten kuten sanoin, tässä olisi nyt niin paljon tarinoita kerrottavana, mutta nämä liittyy. Kyllä. Onko muita kysymyksiä yleisöstä? Vapaa mikki. No, kaikkihan tietää, että demoskene lähti kräkkäämisestä, pahoista pirateista. Tuleeko tämä näkymään jotenkin tässä hakemuksessa? Aiotteko myös suojella kräkkereitä? Joo, erittäin hyvä kysymys ja mahtavaa, että tuli esille. Me itse asiassa juteltiin tästä aiheesta vähän sen tässä ennen tätä paneelia ja tämä crackerikulttuurin tai demoskenen juuret crackerikulttuurissa, niin meidän mielestä sitä
ei tarvitse eikä kannata millään tavalla lähteä piilottamaan tai suojelemaan, vaan se on osa historiaa ja mistä tämä on lähtenyt liikkeelle. Sinänsä se hakemus ei koske kräkkäämistä, eli emme suojele tai hae niinku kräkkäämistä siihen, vaan nimenomaan niinku demoskeneä. Mutta demoskeneen kuuluu tiettyjä niinku särmiä, ja niitä ei mielestäni kannata lähteä piilottelemaan, mutta hakemus tehdään niin kuin, että kun demoskene on aika laaja ilmiö, niin meidän pitää löytää sellaiset aika niin kuin laajat termit, millä siitä puhutaan. Eli nämä särmät ei mitenkään, niitä on turha niin kuin mitenkään erityisesti nostaa pinnalle, mutta niitä ei myöskään tarvitse niin kuin piilottaa. Niin ja sitä hakemusta mun käsityksen mukaan ainakin ollaan tekemässä tavallaan tämän ilmiön tämänhetkisen tilan mukaan. Siis se kräkkäys on todellakin, se on meidän historiaa ja se on semmoinen asia, mikä on olennainen osa. Se ei tule ikinä niin kuin muuttumaan tai poistumaan. Meillä on muuten itse asiassa tänään myöhemmin illalla me näytetään semmoinen dokkari kuin Molman 2, joka kertoo demoskenestä ja kertoo myös tästä historiasta. Mun mielestä muuten ihan siis hemmetin hyvä dokkari. Ja tämä ei missään nimessä ole semmoinen asia, mitä me voidaan niin kuin irrottaa tästä. Se on osa meidän historiaa, mutta kuitenkin meidän pitää myös miettiä sitä, että mikä tämä ilmiö on tänä päivänä. Kyllä. Luulisin itse ainakin, jos minun mielipidettä kysytään, niin tämä asia on varmasti mainittu meidän hakemuksissa, mutta se ei ole itse pääasia. Mytherapers on vanha crackeriryhmä, mutta ei me kräkätä enää, me vaan tullaan assyille voittamaan demokompoja, ei crackeröintikompoja, joten nykytilanne on nykytilanne, historia on vähän enemmän historia. Nykypäivän piraattiskene on taas sitten ihan eri juttunsa, että siihen me ei kosketa, siihen ainakaan minä en koske siihen pitkällä tikullakaan. Siinä silleen tuohon demoskenen, niinku, että se on myös niinku tapa tyypille, joka ei osaa koodata esimerkiksi, joka on taiteilija, niin vaikka minä, niin se on tapa lähestyä sitä, niinku, missä me kaikki tullaan yhteen tavallaan silleen, että siinähän se kyllä ihan ehdottomasti ihan törkeän siistiä kuulla, että ylipäätään haetaan tuommoista niinku UNESCO-juttua ihan, koska se on niinku avainasia. Joo, ja tuohon mä voisin kommentoida, että meitähän tavallaan niin kuin demoskenerin määritelmä, niin se on aika laaja. Ja kaikki skenerit ei ole koodareita. Sieltä löytyy graafikoita, muusikoita. Sitten on ihan vaan ihmisiä, jotka niin kuin järkkää tapahtumia. Tyyppejä, jotka vaan dikkailee demoista ja hengaa siellä skeneessä. Et sekin on niin kuin tavallaan mielenkiintoista ja tosiaan että koska silleen kaikessa taiteessa ja peleissä ja populaarikulttuurissa kaikki se, mitä ihmiset me ollaan ylipäätään, se kaikki näkyy niinku siinä ihan pienissäkin vivahteissa, niin siksi se on just ihan älyttömän tärkeää, niinku, että noihan on niinku niitä nimenomaan palasia, missä voidaan nähdä kehitys silleen, missä sitä tarvitaan ja silleen. Voi kommentoida, että mä en ole koskaan osannut yhtään mitään, mutta silti minä vaan olen ollut demoskenessä 86 lähtien. Oon mä tehnyt muutaman fontin 64, siihen minun skillsit ylsivät ja loppuivat. No en mäkään voi sanoa, että mä olisin mitenkään super taitava. Ehkä tää partyjärkkääminen on niinku se mun tavallaan paras taito, mutta oon mä silti kokeillut vähän kaiken maailman juttuja, että oon mä jopa skriptannut demoa, että varmaan käytännössä mitä on kuullut noista muista muutamasta Suomen UNESCO-hakemuksesta, jotka on nyt laitettu menemään tai on työn alla, niin he tavallaan aluksi tosi paljon miettivät sitä, että niin kuin kuka kuuluu tähän ilmiöön ja kuka ei. Mutta käytännössä se on niin vaikeaa ja niin väärin, että joku määrittelee sen ylhäältä päin, että he päätyivät sitten siihen, että semmoiset ihmiset, jotka niin kuin itse sanoo, että minä kuulun tähän yhteisöön, niin ne sitten kuuluu siihen. Joo, no siis mun mielestä toi on paras määriteltä demoskenerille, jos sä tunnet kuuluvas skeneen ja jos sä oot omasta mielestäsi demoskeneri, niin sä oot. Kyllä.
Juuri näin. Seuraavaksi me ruvetaan varmaankin antamaan tässä tilaa Quake SM-finaalille. Onko kellään nyt mitään muuta sanottavaa? Ei varmaankaan enää hirveitä aiheeseen. Ei. Käykää tuolla videoscreenillä näkyvällä osoitteella ja sanokaa mielipiteenne, että miten Demoskene on, niin autatte sitä pääsemään Unescon Autatte pelastamaan Demoskene. Niin kyllä, koska se on kuollut. Demoskene ei ole kuollut. Eikä kuole. Kiitos. Kiitos. Kiitos.